As you know by now, we Finns love to talk about the weather. So this is good exercise for that. And also if you're sort of shying to speak Finnish, in this exercise just repeat after me. First, you will just repeat after me without knowing what you're saying, and then afterwards I will show you. And on the second round, I will show you the text and the translation. So these are all sentences you may hear or you may use, referring to the weather, whether anyone has asked anything, just on a bus station, in the elevator, anywhere, you can hear these sentences. Okay, let's start. Onpa nätti ilma tänään. And so, repeat after me. Onpa nätti ilma tänään. Voi että on kuuma. Taas tää sade alko. Aika koleeta on. Tuulee ihan älyttömästi. Lunta tulee ihan hirveästi. Loppuis jo nää paukkupakkaset. Olipa kirkas aamu. Sehän lupas aurinkoa iltapäiväksi. Aika harmaata ja ankeeta. Ei oo olemassa huonoa säätä, on vaan vääriä vaatteita. Let's cut that in two. Ei oo olemassa huonoa säätä. On vaan vääriä vaatteita. Onneksi ei sentään sada. Kevät taitaa olla tuloillaan. Onpa hiostava ilma. Sataa ihan kaatamalla. Aurinko paistaa, mut ei se lämmitä. Again, let's cut that. Aurinko paistaa, mut ei se lämmitä. Älyttömän liukasta. Aika napakka tuuli. Vihdoinkin vähän lämpimämpää. Again, maybe into vihdoinkin. Vähän lämpimämpää. Vihdoinkin vähän lämpimämpää. Tää sää vaihtuu kyllä ihan koko ajan. Again, let's cut that one. Tää sää vaihtuu kyllä ihan koko ajan. Tää sää vaihtuu kyllä ihan koko ajan. And now I will show you the words and the translation. And try not to change your pronunciation with what you see. Just still just repeat after me. Okay. Let me make it a bit bigger. Okay, here we go. And now you can see what you have said if you didn't understand. Onpa nätti ilma tänään. Again, repeat after me. Try not to let the writing change your pronunciation. Listen. Voi että on kuuma.
Taas tää sade alkoi. Aika koleeta on. Tuulee ihan älyttömästi. Lunta tulee ihan hirveästi. Loppuis jo nämä paukkupakkaset. Olipa kirkas aamu. Sehän lupas aurinkoa iltapäiväksi. And this sehän and they is referring to the weather forecast. Aika harmaata ja ankeeta. Ei ole olemassa huonoa säätä, on vaan vääriä vaatteita. Onneksi ei sentään sada. Kevät taitaa olla tuloillaan. Again, you can use any of the seasons. Kesä taitaa olla tuloillaan. Syksy taitaa olla tuloillaan. Or talvi taitaa olla tuloillaan. Onpa hiostava ilma. Sataa ihan kaatamalla. Aurinko paistaa, mutta ei se lämmitä. Älyttömän liukasta. Aika napakka tuuli. Vihdoinkin vähän lämpimämpää. Tää sää vaihtuu kyllä ihan koko ajan. And yes, so these are phrases you will hear, you can use also in a care home. The elderly also love to talk about the weather, so you can use them there if you work with the elderly, and you don't have to sort of have a conversation. You can just say it. You're not asking anything or just noticing the weather. That's all. Thank you.